kuulin. Se jäi soimaan toi. Joo, mä kuulin. Kiljumisessa toi sun. Jätkä lasi. Eikä jää. Moi. Moi. Terveisiä Champagnesta. Champagneviljelmien keskeltä. Missä me juomme champagnea. Mun lasi on vaan aika tyhjä, kiitos. No, voisin ottaa ahvita. Mä siellä lanuaan Vinum Day champagnea. Me ollaan aika. Ostettiin tätä champagnea sieltä 6 pullaa ja joo. 5 muuta pullaa. Me oltiin siis vierailla täällä Monsieur Lanuan champagne-tilalla. Upeassa museossa. Hän oli semmoinen champagne-kylähullu. Mm. Ihme sattuman kaupalla me aina päädytään kaikkeen niinku oikealla tavalla hullujen ihmisten. Hän oli kyllä semmoinen ihan kuin semmoinen perussuomalainen papparainen, paitsi että puhui ranskaa ja ei näyttänyt mitään. Ei todellakaan näyttänyt Mr. Champagnean viljelijältä ja miltään hirveän varakkaalta ihmiseltä. Mutta oli tosi hauska tyyppi. Me ollaan nyt 4 yötä yövytty täällä champagneviljelmien reunassa. Ei tässä paikassa, vaan tuossa vieressä semmonen parkkipaikka. Niin siinä. Nyt me tultiin vaan tähän vähän kuvailemaan. Tähän tommoselle champagnepelto siellä. Nyt on lauantai, niin täällä ei oo ketään enää missään muuta kuin me. Yksi. Se oli varmaan niin kuin osa sitä champagneperhettä se. Yksi mies, joka täällä traktorilla ajeli. Joo, se oli varmaan meidän ikäinen tai ehkä nuorempikin semmoinen nuori mies, joka... Veikkaan, että se ei tarvitse maksaa viikonloppulisiä, niin se on... Niin voi olla. ...omistaja perheestä. Jonkun verran täällä siis oli jo tänäänkin porukkaa töissä. Niin tässä on tosiaan... tässä kasvaa champagnea. Ne on vielä aika tämmösiä niinku pieniä. Tai siis viinirypäleitä. Niin on viin... kasvaa. Se on champagnea suoraan. No mulle se on champagnea. Champagnea rypäleitä tässä kasvaa. Tälleen huhtikuun lopussa ne on vielä tämän näköisiä. Ne on hauskaa, ne on niinku... Ihan vasta niinku... Tyyliin viikko pari sitten ne rupes puskee lehtiä niin. Ylipäätään. No niinku tossa on aika hyvä esimerkki. Minkä näköisiä ne on. Ne on tolleen käännetty tolleen noi rungot ja sitten ne on sidottu nällaisiin tukilankoihin. Ja. Niin. Saamme siellä lanualla selityksen tähän, että minkä takia niitä niinku ohjataan tolleen. Mm. Että niinku päivällä kun aurinko niinku lämmittää, se on sitten toi niinku maa varastoi sitä lämpöä ja sitten niinku yöllä taas niin se niinku lämpö karkaa siitä, niin sitten se on niinku sen niinku paikan ja ilmaston mukaan niinku ne ohjataan niinku tietylle korkeudelle kasvamaan, että ne rypäleet olisi sitten niinku sopivassa lämpötilassa kasvukauden. Niin, täällähän on itse asiassa tosi kylmä vielä tähän aikaan. Mä oon jotenkin yllättynyt, siis nyt on, monesko päivä nyt on? 20. päivä huhtikuuta, niin ollut jotain ihan pari astetta öisin ja päivisin semmoista 10 astetta. Niin. Nyt on luvattu ihan 0 asteen öitäkin, koska on ollut ensi yö ja sitä seuraava yö. Niin aika kylmää vielä nyt. Täällä sato rakeita myös kahtena päivänä. Ja me ollaan nyt oltu, niin tai me ajateltiin tässä vähän kertoa meidän reissukuulumisia. Ja kertoo, mitä me ollaan shoppailtu täällä reissussa, koska me ollaan shoppailtu kaikkea erittäin järkevää ja tarpeellista. Eiks niin? Joo. Pelkästään kaikkea järkevää ja tarpeellista. Mut niin, me ollaan... Siis eilen tuli tosiaan kuukausta täällä reissussa. Joo. Joo, me lähdettiin 19.3. Me edettiin Finlinesilla Travemundea ja sit sieltä me ollaan tosi hitaasti sitten edetty fiiliksenne sattumusten mukaan tänne Champagneaan. Me oltiin siis Saksassa siellä, Pohjois-Saksasta valuttiin sinne niin kuin Länsi-Saksaan. Me oltiin siellä Burg Eltz-linnalla ja sen ympäristössä aika pitkään. No, ja sitten siellä, niin kuin, siellä Mooselin varressa niin kuin se joen. Ja
Mikä se oli? Mosel. Mosel, joo. Mosel joki. Mm. Ja sitten siellä oli se Trier, mikä oli se semmoinen. Siellä oli vanhoja roomalaisaikaisia niin rakennuksia. Ja sitten me sieltä oli, siirryttiin Luxemburgiin ja siellä oltiin kans varmaan viikko. Varmaan ylikin. Siellä niinku. Niin. Siellä me luontoiltiin ja linnailtiin. Niin. Luontoiltiin. Joo, tämän teema on ehkä ollut linnailu ja luontoilu ja champagneoilu. Ja tarkoitus olisi päätyä Pariisiin. Ja meidän tarkoitushan oli niinku, tai meidän piti jo 2 vuotta sitten tulla champagnea, mutta sitten me ei koskaan päädytty champagnea. Ja silloin meidän piti käydä Pariisissakin, mutta sitten me ei päädytty kumpaankaan. Mutta sitten 1,5 vuotta sitten syksyllä me oltiin Pariisissa siis. Mutta silloin me ei tultu tänne champagneaan, kun mä ajattelin, että täällä on varmaan tosi ankeeta, kun ei mikään kasva. Ja niin olisi ollutkin. En mä usko, että se marraskuu olisi ollut hirveän hyvä täällä. Mutta nyt me sitten ollaan vihdoinkin champagneessa. Ja tää on ihan hauska, vaikka nää on aika ankeita vielä nää itse niinku viljelmät, niin täällä on tosi vähän ihmisiä, niin se on kiva. Ja meillä oli siis ihan privaatti kierros siellä Monsieur Lanuan champagne-tilalla. Meillä oli siis englannin opas, joka puhuu englantia. Täällä aika vähän porukka puhuu englantia. Ne vaan puhuu meille ilosana ranskaa, vaikka me sanotaan, että me ei ymmärretä mitään, niin sitten ne puhuu meille ranskaa ja me ollaan silleen. Joo. Ne jotenkin uskoa puhutaan ranskaa. Ja sitten niin meillä oli privaattikierros kokonaan. Siellä piti olla muita, mutta sitten ei ollut. Ja sitten täällä on tosi hiljaista kyllä ja se on tosi kiva. Mutta me tullaan kyllä joskus uudestaan silleen, että nää on niinku pidemmälle kasvanut. Oikeastaan sadonkorjuaikaa olisi kiva tulla joskus. Niin olisi. Mut miksi me jäätiin sitten tänne champagneen? Mehän sitten ajateltiin, että me ajetaan vaan tästä champagneista läpi ja reippaasti Pariisiin. Mutta mitä tapahtui? Monsieur Vahtila kertoo nyt, mitä tapahtui? No meillä meinas toi pönttö jäädä matkasta pois, että meillä rostavaurion takia meinas prakata toi takapuskuri koukkuineen ja kaikki ne irti. Ja me onneksi huomattiin siellä Epernaussa, eli tämän, no, tässä niin kuin isossa kaupungissa. Champagnen pääkaupunki, se on periaatteessa, niin kuin, imakoltaan siis. Ja huomattiin siellä, että niinku oho, että toi niinku roikkuu tosi pahan näköisesti ja puskuri niin. Ja se oli niinku, se oli ennestään niinku 4 pultilla kiinni, niin nyt se oli enää 2 pultilla kiinni. Se oli niinku rakannut sillä ja me sitten onneksi päästiin niinku kyllä sitten saman päivän aikana jo niinku hinausautan avulla korjaamon pihaan. Tai siis pönttö hinahtii, meitä ei hinahtu, vaikka se kovasti halusi hinata meidätkin, mutta me ei sit suostuttu, että kukkeli nyt hinattais kuitenkaan. Niin. Mutta se oli tosi hehkeätä sitten me. Sitten se oli lauantai-ilta, tietysti se oli lauantai-ilta. Ja meillä on siis kasko, niin kaskon piikkiin sitten se hinaus tapahtui ja siinä meni siis, niin, eikun mitä se oli, ehkä 4 tuntia siitä, kun huomattiin, niin sitten me oltiin siellä korjaamon pihassa lauantai-iltana. Ja sitten me retkeiltiin siellä korjaamon pihassa käytännössä tiistai-aamuun asti. Ja me oltais niinku, no maanantaina se saatiin korjattua, mutta niin. Sitten oli tosi huono sää. Niin, ja meitä väsytti ja muuta. Oli jo pitkällä iltapäivää jotain, niin melkein 5 kello, niin mä ajattelin, että ei me jaksettu siitä lähteä enää jatkamaan. Niin me oltiin sitten vielä yksi. Me saatiin siellä sähköä, niin se oli ihan kätevää, niin sitten me oltiin pihon päästä. Mutta ollaan nyt retkeilty autokorjaamonkin, tai siis asuttu autokorjaamon pihassa 3 yötä. Champagneessa. Ja sitten me todettiin, että ehkä me nyt sitten jäädäänkin tänne champagneaan ja mennäänkin vierailulle, että mä sain johonkin champagne-tilalle ja sitten se oli hupaisaa. Markku oli vielä enemmän innoissaan tästä kaikesta sitten lopulta, vaikka saattaisi tykkää champagneesta, mutta, tai siis kumpasta, mutta eikö tää champagne ole ihan hyvä? Joo. Noni. Joo, se oli ihan mieletön paikka se. Ai mikä? Niin se. Lanoa champagne-museo. Ja niin. Sekin niin kuin, me päädyttiin sinne vahingossa. Mä olin kattonut meille niin kuin, eri niin kuin, semmoisen champagne-tilavierailun varannut netin kautta. Ja sitten niin kuin, sen päivän aamuna niin kuin, meille niin kuin, soitettiin, että niin kuin, se ei onnistukaan. Ja voinko, niin kuin, tai haluanko mä, että varataan toiseen paikkaan. Ja sitten mä olin, että no okei, okay, otetaan se toinen. Mutta sitten mä rupesin katsoa sitten netistä, että mitä täällä on niin kun lähellä niin kun Google-haulla, kun sit me oltiin niin kun täällä ja niin mä katsoin sitten niin kun tän kylän niin kun läheltä, niin sit mä niin kun bongasin sen museon ja
sillä, että se ei maksa kuin 15 euroa niin kuin vierailla siellä museossa ja niin kuin se kestää 2 tuntia. Ja siihen kuuluu kolme maistia, että champagne. Todellakin toi on täällä kivan näköisiä kuvia ja se on loppupeleissä ihan mielettömän hienoa. Ja lopulta, niin joo, sit se, niin se vierailu oli niin 2 tunnin vierailu, mikä me oltiin ihan se, että miten se voi kestää noin kauan. Niin me oltiin siellä melkein 3,5 tuntia siis lopulta. Ja sitten me mentiin sinne uudestaan seuraavana päivänä vielä tunniksi ottaa kuvia, koska silloin ekan päivän meitä ei juttu kuvailla niin paljon kuin me vaan opeteltiin sen oppaan kanssa siis. Niin se oli ihan hauskaa. Ja sitten me mennään muuten huomenna vielä toiselle champagne-tilalle. Se on semmoinen, missä on semmoisia niinku viinikellareita. Joo, no sellaisia, mitkä on niinku sinne niinku kallion kautta maahan niinku kaivettu ja hakattu ja viinikellareita. Koska siellä on 18 kilsaa kellareita maan alle ja siellä mennään jollain junalla. Mikä sen oli? Mercier. Mercier. Joo. Sitten sielläkin on, no siellä on vaan 2 maistelua, koska se toinen on joku vintage champagne. Niin sitten se on myös hauska tästä maistaa vähän sellaista kalliimpaa champagnea huomenna. Se oli myös vähän kalliimpi, se on 40 euroa, eikö se ollut Jopernaama? Se kierros, mutta se on huomenna jo. Se oli mun mielestä 1,5 tuntia. Niin. Se on 10:00 meillä vähän. Me pitää nostaa varmaan 6:00, että me ollaan siellä 10:00 meidän vauhti. Sinne ajaa joku 1,5 tuntia. Tää champagne on tosi hauskaa, eikö se? Siis ranskalaiset on kivoja kyllä. Paisaa, aina kun me ollaan jossain tekemässä jotain, niin meillä on koko ajan semmonen ole, että kohta joku tulee hätää meidät ja tai ole silleen, että mitä te teette ja ei täällä saa kuvata ja miksi te olette täällä ja näin. Niin sitten aina kun on joku tullut, niin sitten ne on vaan silleen, että ooooh! Ootte niin kauniita! Joo, you are so beautiful! Saanko ottaa kuvan teistä? Meillä on vaan semmonen kunnon vähän koominen olo, koska me ollaan tälleen niin hienosti pukeuduttu, niin kaikki varmaan luulee, että me ollaan jotain tosi hienoja ihmisiä. Sitten oli hauska siellä Lanoan edessä, kun se yksi pysähtyi niin kuin kyselemme varmaan. Mä ymmärtäisin, että se kysyi jotain niin kuin ajo-ohjaajalta tai jotain. Joo! Ranskaksi mä olin silleen, sorry, excuse me. Kun ne luulee, että me ollaan ranskalaisia. Sitten tässä, kun me ollaan nyt tässä pellolla, niin kävi silloin alkuun joku, tai se ainoa traktorityyli, mikä täällä on pyörinyt tänään lauantaina, niin sitten se ajoi tuohon viereen kyntämään, ja no sitten mä menin heti kysyä siltä, että onko se okei, että mä olen tässä, ja se oli vaan silleen juu. Sitten se hetken tuossa niin kuin kynti, mutta meistä tuntui, että se vaan tuli katsoa, että mitä ihmettä me touhutaan. Kyllä se virvinen meille. Niin joo, niin voi kyllä olla. Musta tuntuu, että reissussa siis on kyllä etu, että me ollaan suomalaisia, koska ja meillä on se Fintara siis kyllä. Niin siis varmasti on ihan eduksi olla suomalainen, niin ne katsoo, että no ei noin voi olla mitään vaarallisia ihmisiä, kun ne on vaan Suomesta. Mitäs jälkeen me ollaan shoppailtu? Niin. Haluatko sä esitellä? Siis joo, mitä me ollaan shoppailtu tällä reissulla? Ruokaa ja juomaa käytännössä. Siis me haluttiin myös tosi paljon ruokaa kotoota. Etenkin pussipastoja, koska niitä ei saa ikinä semmosia hyviä maustettuja pussipastoja täältä reissusta. Mehän pääasiassa syödään pussipastaa, voileipiä ja puuroa. Sitten me ei olla kyllä syöty kuin 2 kertaa puuroa nyt. Me syödään aina aamupalaksi suklaata ja juodaan kahvia. Ja sitten me syödään illalla pastaa tai sit leipiä tai no, pastaa tai leipiä. Ollaan me kerran käyty Subissa ja pari kertaa me käytiin Saksassa. Okei, dönerit. Joo, ja sitten me ollaan kerran käyty burgerilla täällä. Ranskassa käytiin. Tuolla, mikä se nyt on? Memphisissä. Joo. Semmoinen ketju, se on tosi hyvä. Joo. Niin, mutta me ollaan shoppailtu tärkeitä asioita. Se lähti lapasesta täällä champagneissa, se shoppailu. Siihen asti me oltiin ostettu vaan sieltä Eltsiltä. Joo. Me oltiin ostettu ne 2 pikaria ja miekka. Haluatko sä näyttää ne? Hyvin järkevää. Mitä Milla ja Markku? 34 ja 30... Eiku 34V ostelee. Tadaa! Me ostettiin tämmöset hienot pikarit meille. Ai! Toi on mun. Että ensikö ne arvoinen? Tässä on Markun.
lohikäärmepikari. Mm. Me ollaan juotu niistä kerran kermalikööriä, eikö juotu? Joo. Joo, taisi olla. Mm. Tuommoiset on vaan hankalat täällä reississä, kun pitää varoa, että ne ei merkkiä sit aa. Mm. Sitten me ostettiin sieltä miekka. Saa hieno. Jolla, jonka kanssa otettiin hienoja kuvia. Sitä on tosi hieno miekka kyllä. Mm. Ollaan haaveiltu jostain niin kuin tämmöisestä hienosta ritarimiekasta, niin se oli kiva, että se löytyi sieltä linnasta, koska siis se on meidän lempparilinna, missä me ollaan koskaan käyty. Mm. Ja se oli kyllä tosi hieno, kun on semmoinen niin kuin satuprinsessalinna siellä semmoisessa mettälaaksessa. Se oli tosi kiva. Oltiin me neljänä päivänä lopulta pööpöilää siellä ulkopuolella. Sitten yhtenä päivänä me käytiin sit sisällä tietysti myös vierailulla. Mm. Joo. Tuli hieno vierailu kanssa. Mm. Mm. Se oli tosi kiva. Mm. Joo. Joo. Niin joo, sit täällä Champagnessa se soppailu on vähän lähtenyt lapasesta. Me saatiin herra Lanualta yksi yhteystieto, että hänellä oli täällä niin kuin lähellä semmoinen keräilijäystävä, jolla niin kuin, jolta me oltaisiin ehkä voitu löytää champagne-laseja. Me haluttiin ostaa. Niin, meidän piti ostaa. Me haluttiin shoppailla kaksi champagne-lasia. Mm. Ja miten sitten kävi? No, ostettiin me champagne-laseja sitten. Lopulta. Mm. Vastettiin vähän paljon muutakin. Mä haluan näyttää, mitä vastettiin siellä. No ensinnäkin me ostettiin tietenkin champagnea. Me ostettiin sieltä Lanualta, missä me oltiin vierailla. Niin, no niistä, mitä me maistettiin, niin niistä kolmesta yksi ei ollut niin hyvää, mutta me ostettiin niitä kahta muuta. Ja sitten ostettiin vielä seuraavana päivänä kahta muuta se pullojen perusteella ja rypäleiden perusteella. Niin yhteensä 11 pulloa. Joo. Siis jonkun 20 euroa pullo. Yllättävän niinku halpaa, mutta siis kuitenkin täältä suoraan ostettuna. Niin meillä on nyt 11 pulloa champagnea ja sitten me ostettiin myös aikaisemmin kaupasta 2 pulloa. 13 pulloa champagnea. Sitten meillä on tietenkin tämmönen, tää on kyllä viinilasi, mutta joo, tämmönen mega iso lasi. Se on oikeasti siis champagne-kuuleri. Tää on aika hieno. Sitten, ootas mä vaan tän pullaan. Me ostettiin tämmönen hieno kori. Se on tietenkin rypälekori. Semmonen, siis no eihän ne nykyään enää kerää tähän, mutta ennen sadonkorjuaikaan ne rypäleet on kerätty tähän koriin. Sitten tähän on pantu sellainen tikku niin kuin keppi. Ja sit kaksi ukkoa on kantanut sitä silleen niin kuin olalla silleen niin. Niin, meillä on nyt tän champagne rypälekori, josta tulee meidän pyyhkikori tietenkin. Sitten me voidaan kantaa sitten kahdestaan silleen ja tai sitten sinne voi laittaa vaikka sisun ja kantaa sisua. Sisun kuningastuoli. Laitetaan sinne tyynyjä ja sitten niin. Sisu. Kulitko? Tukkaa naurattaa. Tuu katsoa sisu, tule. Eikö se ole hieno? Juhuhu. Tuu kiva olla champagneissa. Niin, champagnekori. Mitäs muuta? Sitten me ostettiin tietenkin megapullo. Met et Chandon champagnea. Voidaan korkata se harjakaisissa. Sitten ostettiin pari tällaista täyttömän söpöä minitynnyriä. Me ollaan haaveiltu tämmöisistä minitynnyreistä. Ne ei luultavasti pidä siis kyllä, tai en mä tiedä. Mut ne on tosi kivoja rekvisiittoja, ne pääsee aittaan. Sitten tämmönen ihan sairaan hieno champagne-kuuleri. On tosi kaunis. Sitten me ostettiin... kyllä me ostettiin niitä champagne-laseja sitten lopulta. 11 tämmöistä kristallilasia. Nää oli ehkä jotain 30-40 V vanhoja. Meillä ei oo ennestään tämmösiä kunnan champagne-laseja. Tämän mallisia, tai meillä oli, mutta ne tuhoutu tulipalossa. Nyt meillä on sitten, niitä oli 11, Markku rikkoi yhden, niin nyt niitä on sopivasti 10. Tasaluku. Joo.
oli varaa rikkoa yksi, se meni heti rikki tänään aamulla. Mm. Oikein ei oltu edes juotu champagnea vielä. Niin jo, tää on muuten ensimmäinen pullo, mikä me ollaan korkattu tällä reissulla. Mm. Siis me ollaan oltu viikko champagnessa ja me ollaan juotu molemmat 3 pikkulasillista siellä vierailulla niitä maistajaisia. Ja sitten nyt puoli pulloa ja puoli pulloa kahdesta ja me ollaan ihan hupperissa, tuntuu siltä. Meidän champagnean sietokyky ei ole nyt hirveän suuri tällä hetkellä. Sitten me ostettiin tämmönen hieno sango. Mutta sit se siihen me laittaa kukkia. Tietenkin. Sitten me ostettiin kaikkia hienoja tämmösiä vanhoja champagnelaatikoita. Nää on ihan sika ihania. Se on ihana, kun me valittiin kaikki tämmösiä, missä lukee siis jonkun eri champagnemerkkien tekstejä. Mm. Markku vähän somisti tätä laittamalla sinne pupujen heinää ja yhden champagnepullon. Joo, montaks me ostettiin? 1, 2, 4, 6, 7 erilaista laatikkoa. Ja sitten me ostettiin tämmöinen champagnekuuleri. Hän on Olevinaan silinterihattukuuleri. Me ei ole vielä putsattu näitä, ne oli siis tosi likaisia kaikki nää jutskat. Ja kokkeli on tietenkin lastattu champagnella, kuten näkyy. Me ostettiin kaikki mega champagnepullot, mitä sillä tyypillä oli. Ja siis itse asiassa mehän myös päädyttiin sitten shoppailemaan tämän Monsieur Lanoisin ystävän Pascal Dormain. Pascalin ja sitten vielä hänen ystävän luokse. Ja sitten niin, meillä on 2, 4, 6, 8 mega champagnepulloa nyt. Mitäs muuta? Niin toi. Niin. Lisäksi ostettiin tämmöinen. Tadadaa! Puolikas champagne-teline. Kunnon museotavaraa siis. Tässä on perinteisesti, kun on tehty champagnea käsin, niin sitten tämmöisessä telineessä ne on ollut sillä niinku... Miten sanois? Ollut sillä, että sieltä sakkautuu, se saastuu pois se semmonen joku ekstra myhnä, kun on sakka. Joo, niin sit ne on ollut niinku tässä ja sit niitä on käännelty. Oliko se joka päivä neljännes kierros? 60 päivää ajan. 60 päivää. Me ajateltiin, että tää tulee sit meidän talon kellariin, niin siinä voi sit oikeesti säilyttää champagnea ja skumppaa ja mehuja ja muuta. Eli nyt me ajetaan loppureissu kaikki nämä asiat pakattuna kukkelijapönttöön. Mutta ne mahtui ihan hyvin kyllä. Meillä on hyvä suunnitelma, miten ne pakataan sinne vielä tosi tiiviisti, niin ihan hyvin menee. Ostettiinko me mitään muuta? Kyllä ne on tässä mun mielestä. Niin. Joo. Mä otan sinne. Minne me suunnataan seuraavaksi? Pariisiin. Joo. Mennään Pariisiin. En kyllä tiedä, että onko nyt turvallista ja järkevää lähteä siellä kiertämään kirpputoreja. Niin, ehkä me ei mennä enää kirppiksillä. Me ajateltiin mennä vintage-kauppoihin, missä on siis tosiaan vaatekauppoihin. Mutta ei mennä kirpputoreille enää, koska niin. Muuten tulee pönttöä liikaa painoa. Ja siis se puskuri. Muuten se on oikeasti, että me ajetaan Pariisista loppumatka 50 vuotta. Joo, ei. Me haluttais vielä mennä Välimerelle kuitenkin ja muuta, niin ei me voida tänne enempää shoppailla mitään. Ja siis se puskuri ja kokku saatiin siis tosiaan korjattua, niin ne on nyt paremmat kuin aikaisemmin. Niin se on ihan kunnossa. Se vähän säikähti, koska se olisi ollut ihan katastrofi, kun me oltais huomattu, että se on niinku pettämässä, mutta onneksi Markku huomasi ja me saatiin sitten kuntoon. Kaikkea voi tapahtua. Sitten tuli vähän semmoinen fiilis, että onko se nyt vaarallista, että ei pitäisi lähteä mihinkään, eikä pitäisi ajella mihinkään, eikä pitäisi tehdä mitään, koska voi muuten tapahtua jotain kamalaa. Mutta kamalia asioita voi tapahtua myös, vaikka vaan kököttäisi kotona. Sekin me tiedetään, joten pitää vaan tehdä ja nauttia ja iloita ja olla tarkkana ja tehdä kaikki mahdollisimman huolella ja vahtia autojansa ja kaikkea. Ja jos jotain on vähänkin rikki, niin sitten korjata se heti ja jatkaa taas turvallisesti. Niin.
mahdollisimman turvallisesti, koska mikään ei lopulta ole täysin turvallista. Mä näin eilen tähdelleen noin. Periaatteessahan tuolta voisi vaikka tulla asteroidipäähän milloin tahansa. missään me ei olla turvassa. Ihan sikahieno tähdelleen tuon muuten voi. Sano vielä jotain nerokasta. En mä keksi mitään nerokasta sanaa. Sano jotain ihanaa. Ihanin. Hei moi. Se on hukkaan ihan loppu tuo. Vanhen jäässä. Oi.